Moro. Jogurttia. Tomaattia löytyy. Omenoita. Avokaadot. Se on vähän kuin golf-termi. Ei golf-termi. Keilalutermi. Taas sitä turkkilaista jogurttia. Rahkaa. Turunmaa juustoa. Mysliä. Ja vähän mehua. Natur-rypäleomena. Eli aika pitkälti aika samaa tavaraa, mitä aina yleensäkin. Paitsi. Kaikkihan tietää, että huomenna alkaa aivan hillitön joulun odotus. Joten sitä varten pitää olla glögiä ja piparkakkuja. Vielä oikein valjuvoilla leivottu. Nam!